on paljonkin sellaisia asioita, joissa muslimit näyttää jotenkin oivaltaneen asioita paremmin tai säilyttäneen jotain raamatullista paremmin kuin me. Otan kaksi asiaa. Yksi on se, että heille usko on tämmöinen julkinen asia, että uskoa saa tunnustaa, Jumalasta voi puhua ja voi rukoilla julkisuudessa, vaikka Jeesus opettaa myöskin, että rukoile kammiossa, älä esitä sitä, mutta se ei ole myöskään oikein, että me hävetään uskoa ja rukoilemista ja näitä asioita, Jumalasta puhumista tai Jeesuksen nimen lausumista. Nyt me voitaisiin oppia muslimilta tässä asiassa ja olla rohkeita ja julkisia uskossamme. Tämä on yksi asia. Toinen asia, jota ehkä ei ole tullut niinkään ajateltua meidän kristillisissä piireissä, on vieraanvaraisuus ja tämmöinen kuin ateriayhteys. Yllättävän usein Uusi testamentti opettaa, että kristitty tunnetaan siitä, että hän on vieraanvarainen. Se on siellä Paavalin kirjeessä, Uuden testamentin kirjeessä, siellä lopussa sanotaan, että muistakaa tämä, että kristityn pitää elää näin ja kehoitan teitä siis ja niin edelleen on ne kuin käytännön ohjeet. Niin siellä on aina tämä, että osoittakaa vieraanvaraisuutta. Muistakaa vieraanvaraisuus. Harjoittakaa vieraanvaraisuus. Se on siellä toistuvasti tämä opetus ja me ollaan niin jotenkin unohdettu se. Me ei olla sokeita tälle opetukselle Raamatussa, mutta muslimit osaa sen paremmin kuin me. Ja tässä kohtaa niin kuin vähän harmittaa ja käy kateeksi, mutta voitaisiin oppia ja ryhdistäytyä tässä kohtaa ja elää niin kuin kristittyjen pitää tässä asiassa.